Teuvo Riikonen, velikultia ja veijareita, pienet profeetat ja apostolit. Luku 11. Hakkai hakkasi temppelin pystyyn. Kaksi miestä oli rakentamassa temppeliä. Molemmilta kysyttiin, mitä sinä teet? Ensimmäinen vastasi, laitan vain kiviä kivien päälle. Toinen sanoi, tästä tulee Jumalan temppeli. Hakkain kirja opettaa oikeaa mielenlaatua suhteessa Jumalan valtakunnan työhön eli temppelin rakentamiseen. Irtopalojen äärellä voi olla joskus vaikea ajatella kokonaisuutta. Arjen raadanta, vaikeudet, oma pieni tehtävä, erilaiset työmuodot, poikkeukselliset metodit, eri kohderyhmille tarkoitettu kieli ja monet muut seikat voivat saada helposti unohtamaan lopputuloksin. Nimittäin, Temppeli tulee kerran valmiiksi. Jumalan juhlat pystyyn. Hakkai oli Sakarien ja Malakian tavoin pienten profeettojen viimeistä sarjaa. Myös näiden kolmen toiminta-aikakausi oli eri kuin muilla vanhan testamentin pienillä profeetoilla. Jo Hakkain nimi julisti suoraan sanomaa, sillä se tarkoitti minun juhlani. Hakkai ei piilotellut lahjojaan kaappiin, vain toi ne heti käyttöön. Tavoitteena oli temppeli pystyyn koko voimalla ja vallalla, ja sitten pantiin Jumalan juhlat pystyyn. Historiallinen tilanne oli seuraavanlainen. Elettiin 500 lukua ennen Kristusta. Pohjoisvaltakunnan eli Israelin Samaria oli kynnetty raunioiksi jo 200 vuotta aikaisemmin – Jerusalemin tuhosta ja hävityksestä oli kulunut profeetta Jeremian ennustamat 70 vuotta. Noin 50 000 kansan jäännöksestä oli palannut pakkosiirtolaisuudesta takaisin vuonna 538 ennen Kristusta. Siirtoväen rakennusinto oli korkealla ja temppelin perustukset oli pistetty alulle. Tähän saumaan osui hakkain sanoma on kilvoitus veltto ja vilpillinen. Aluksi kansan into oli kova. Laasti lensi, hiki valui ja muuri nousi. Kivi nousi kiven päälle ja valmista tuli. Temppeli oli alullaan ja kansa oli tosissaan. Kyseessä oli todellinen missio meininki ja tekemisen henki. Mutta sitten iskikin armoton velttouden perkele. Into sammui ja laasti pääsi kuivumaan. Homma jäi odottamaan parempia aikoja 15 vuodeksi. Temppeli ei noussut, mutta kansa ei ollutkaan toimettomana. Mukaan tuli ahneus ja he alkoivat rakentaa vain omia talojaan. Pupillit laajentuivat kaakeleissa, klinkkereissä ja parketeissa. Omat neliöt, patiot, aravat ja pihat olivat ohittaneet temppelin. Vapaa-aika meni isossa päärynässä, jambossa, supertaatelissa, veikon veneessä ja harmaassa pörssissä. Kansa lauloi kuorossa, elämä halpa, alennusmyynnit vielä halvemmat. Ihmiset himoitsivat tavaraa, etuja, elämän helppoutta ja muuta sen kaltaista. Kaikki muu kiinnosti paitsi temppeli, sen takia Jumalan huone oli kurjassa kunnossa. Juuri tähän saumaan tarvittiin hakkaita hakkaamaan ja ravistelemaan kansaa hereille. Moukaria pöytään ja takaisin työhön. Hakkailla oli vain yksi keskitetty tehtävä: ravistella jälleen kansaa temppelin rakentamiseen. Hakkaista itsestään ei ole paljon kirjoitettu, mutta on oletettu hänen nähden Salomonin temppelin. Tyyrillisesti ja retorisesti hakkain naputtaa yksinkertaista ja asiallista läänirovasti virastokieltä. Hakkain kirja voidaan jakaa neljään sanomaan. Ensiksi jakeet ensimmäisen luvun 1-15, toiseksi toisen luvun 1-9, kolmanneksi toisen luvun 10-19 ja lopuksi toisen luvun 20-23. Siinä kaikki. Hakkai runosuoni ei rönsyylyt. Sanomaan saatu lyhyen ajan sisällä, sillä hakkai missiotapahtuma kesti tasan kolme kuukautta ja 24 päivää. Kun kansa oli käynyt veltoksi, hakkai iski moukarella pöytään ja kehotti töihin. Temppelin rakentamisen aika on aina nyt, heti ja tänään, eikä ylihuomenna. Ratkaisevaa temppelin rakennustyössä on Jumalan läsnäolo. Siksi hän toistaa kolme kertaa luupää kansalle, minä olen teidän kanssanne, sanoo Herra. Mutta lisäksi tarvitaan yhteistä punnertamista, että he kokoontuivat rakentamaan Herran Sebaotin Jumalansa temppeliä. Nyt heti ja tänään. Hakkai saarnaa siunauksesta, joka seuraa temppelin rakentamista. On oltava luja, eikä saa lannistua ensimmäisistä vaikeuksista. Päämäärä on vaatimaton, eli tavoittaa kaikki kansat, sillä tämän temppelin loisto on oleva suurempi kuin entisen, sanoo Herra Seepaut. Tälle paikalle minä annan rauhan ja menestyksen, sanoo Herra Seepaut. Temppelin kunnia ei ole kuitenkaan kiinni kansan nuhteettomuudesta, työajan pituudesta, kolehtien runsaudesta, eikä mistään muustakaan. Ainoastaan Messian kunnia voi täyttää temppelin. Hakkain lyhyen kirjan sanoma koskettaa meitäkin. Jumalan valtakunnan rakentamisen aika on aina nyt, heti ja tänään. Hakkai kehottaa etsimään ensin Jumalan valtakuntaa Siinä ohessa tulee kaikki muukin, jos on tullakseen. Jumalalta tulevat varat ja meiltä vaaditaan niiden oikeaa käyttöä. Kaikki omaisuus ja obligaatiot ovat meillä vain lainassa. Taivaassa niitä ei tarvita ja helvetissä ne nokeentuvat. Jumalalle annettu raha, tavara ja aika kasvaa aina korkoa takaisin. Todellisen hengellisen menestyksen salaisuus on aina Kristuksen läsnäolo. Missä Jeesus on paikalla, siellä on kaikki tarpeellinen. Siksi tarvitaan aina yhteistyötä. Jumalan valtakunta on kuin suuri joukkue, jossa jokaisella on oma paikka. Jumalan valtakunnan tavoite on vaatimaton. Tavoitteena on vain kaikki kansat ja kaikki ihmiset. Jokaiselle kuuluu sanoma. Asioilla tulee olla tärkeysjärjestys. Ensin Jumalan valtakunta ja sanoma Jumalan temppelistä. Ja siitä, että kaikilla on paikka siinä. Tämän hakkai halua hakata sinun ja minun kalloon. Tänään on aika. Hakkain kehotus Jumalan valtakunnan rakentamiseen kuuluu tähän päivään. Tänään voi kertoa Jeesuksesta, rukoilla jonkun puolesta. Uhrata lähetystyölle, auttaa köyhiä, osallistua tempaukseen, tilata ja jakaa hyviä lehtiä, lahjoittaa hyviä kirjoja, palvella seurakunnassa, opettaa lapsia ja nuoria, rohkaista lähetystyöntekijöitä, kiittää kirkon työntekijöitä, lohduttaa surevia, puolustaa leskiä ja orpoja ja puhua maailman köyhien ja oikeudenmukaisuuden puolesta. Ratkaisevaa on temppelin rakentaminen. Siksi ensisäisesti kristuksien omien on otettava itseään niskasta kiinni ja tartuttava työhön. Nyt on Jumalan temppelin aika.